Voisiko suihkuhetki olla muutakin kuin peseytymishetki? Mä tykkään siitä, että elämässä on pieniä luksushetkiä ihan arjen keskellä ja tämä Aromasensen suihku on yksi sellainen ihan ehdoton juttu. Mulla on ollut tämmöinen käytössä jo useamman vuoden mökillä ja nyt mä oon tosi iloinen, nimittäin mä saan tämän myös omaan kotiin asennettua. Eli tässä on suihkupää, jonne tänne varteen voidaan laittaa niin halutessaan tällainen aromi, miksi mä sanoisin, vähän niin kuin kapseli. Eli näitä on eri tuoksuisia, mitähän mulla on täällä ainakin meri, sitruuna, tommonen babypuuteri, sitten on laventeli, mandariini, tee ja näitä tuoksuja löytyy vaikka mitä. Ja tämä ei suinkaan ole semmoinen mikään hajuvesi, että se menisit johonkin parfyymisuihkuun, vaan kun sä laitat tämän patruunan sinne tai käyt suihkussa, niin sieltä tulee semmoinen ihana aavistuksen tuoksu, mikä ikinä se patruuna sulla onkaan. Mulla on muuten metsän tuoksu ja mä ajattelin viedä sen metsän tuoksun mökille, se sopii sinne. Ja kun mä tykkään myöskin siitä, että elämässä tosiaan niin arkisetkin asiat voi olla pientä luksusta, niin tämä on ihan ehdottomasti sellainen juttu. Eli kun menee suihkuun, laittaa vaikka pienen suolavalon tai jonkun semmoisen tunnelmallisen valon päälle ja laittaa silmät kiinni ja sieltä suihkusta tulee se ihana aavistuksen omainen tuoksu, se lempituoksu, minkä on valinnut. Ja tämmöinen patruuna kestää kuitenkin useita kuukausia, eli näitä ei nyt tarvitse olla koko aika vaihtamassa. Mutta sitten sieltä Aromasensen verkkokaupasta löytyy näitä eri tuoksuista, eli sitten sä voit tilata taas itsellesi ehkä jonkun uuden lempituoksun. Sitten suihkuun saa erilaisia suodattimia. Osa suodattaa kalkkia ja rautaa ja tämmöisiä aineita, joita usein siellä vedessä on. Niin kuin meillä on esimerkiksi tosi kalkkipitoinen vesi ja se näkyy sitten heti pinnoilla, kun ne on epäsiistit. Mutta tosiaan niin sieltä Aromasensen verkkokaupasta kannattaa katsella vähän, mitä tuotteita on. Ja jos sä haluat antaa vaikka sun rakkaalle jonkun ihanan hemmotteluhetken ja nauttia siitä ohessa myös itse, niin hankit tällainen kotiin ja mökille. Tää on ihan super ihana. Eli tää laitetaan tänne ja sitten laitetaan tää suihkupää kiinni.